Täällä on herrasmiehillä komeita fillareit. Mistäs tämmösiä on löytynyt? No tää on tosiaan Monarch Airline ja tää on tuolla arviolta 50-luvulta ja tää on pelastettu ihan tuolta Porin kierrätyskeskuksesta ja kunnostettu käyttöön sitä kautta. Joo, sit tää on ilmeisesti vielä vähän vanhempi tää. Joo, tää on 20-luvulta, merkistä ei ole tietoa. Inkoo juna-aseman vintiötä sahanpurojen joukosta löytynyt ja kunnostettu. Pyörät puuttu silloin varmaan maitokärryt tehty. Ne mä oon laittanut muuten konservoinut joku toiseksi. Selvä. Näitä ja muit vanhoja pyöriä pääsee näkemään ensi lauantain tässä Porin keskustassakin. Kerrotteko te vähän, mistä siinä on kyse? Joo, eli järjestetään nyt tämmönen Porin ensimmäinen Tweed Ride-tapahtuma tuolla raatihuoneelta kello 15 lähtö. Ja tosiaan se, että ajellaan vähän tuossa ympäri kaupunkia ja ideana se, että vanhoja fillareita ja vähän vanhan tyylistä pukeutumista ja ei sen niinku kummempaa. Joo, ja ensi kevään on ilmeisesti tarkoitus sit vähän isompi tapahtuma järjestää, että nyt vähän tämmönen maltillisempi startti ensiksi. Joo, tää on tämmönen harjoitus. Joo, eli tämmönen valtakunnallisempaa, vähän suurempaa tapahtumaa sitten ehkä ensi kevääksi suunnitellaan tänne Poriin.